liveä taas. Ja pitäis lähteä tommosia Volokki-jäteasteita asentelleen tänne Oulun asuntomessun alueelle. Tähän pitäisi tulla tähän vasemmalle puolelle. Tähän tien laitaan. Tää nyt tehdään vähän lumitöitä ensimmäisessä ja tää mittamiehen kanssa kattoo ne tarkat paikat siihen ja ruveta sitten asentelee ne paikalleen. Mutta on kyllä ihan komia keliä alkaa touhuamaan. Ei voi oikeastaan valittaa. Mutta kun lyö aurinkolasit päähän ja ruveta töihin. Joo, saatiin tuossa mittamiehen kanssa tuohon merkit tonne. Tuolla on niinku harjateräkset tuolla maassa. Tuolla on toinen ja tuolla on sitten tuo toinen. Niin pitää mulla nyt alkaa muistelee, että miten se tehdään se pintamalli tuohon. Sellainen kenttämalli. No mäpä teen tuohon vähän Niin onkin. Niin pitää tehdä semmonen kenttämalli tähän. Ja se tulee tuo takareuna tuohon valmiiksi oikein. Ja tää tehdään vähän tuolle hiaselle lisää parkkipaikkaa. Tää ei sitten mene huonostikaan tuolla lumeessa. En tiedä miten tuo Trimplen näyttö näkyy nyt tuossa. On näin kirkas tuo keli. Ja kokeillaan. Saako sitä mitään selvä? Tuo näytön kirkkaus on nyt isoimmillaan. Sitä ei saa kirkkaammalle. No mä ite sen näen ihan hyvin tuossa.
Joo, mä tekin tuohon tommosen kenttämallin noitten harjateräksien mukaan. Tuolle laitoin pisteen ja tuonne laitoin pisteen ja äsken niin kirkas tuo keli, niin en kuvannut tuota alakua tuossa, kun se ei sanonut oikein mitään se leivä. Nyt se vähän meni aurinko tuonne selän taakse, niin sitä vähän saa tuosta näytöstä se leivä. Ja voi joku, jos haluaa katsoa, että miltä se näyttää. Niin tuohon on ihan tommonen kosketusnäyttö, niin mulla näkyy tuo kaivannon malli tuossa. Siihen pystyy sormella piirtämään tuon mallin tuohon. Ja mulla on nyt valamispinta sitten mikä tulee olemaan. Niin se on 3,4. Elikkä se on tuossa on niinku valamispinta. Ja sitten mulla on tuolla 153. Ja se meni. Nyt on niinku 153 on niinku se astioiden pohjakorko, niin se on nyt mulla tuossa. Ja tuota pystyy vaihtamaan noita näkymiä, että mitä tästä haluaa katsoa. Tuossa se näkyy nyt tuo, miten mulla nyt kauha tuossa on tuossa suhteessa tuossa kaivannossa. Ja pystyy pyörittelemään tuossa. Sitten kun pyörittää kauhaa, niin se pyörii tuolla. Tää on hienoja vehkeitä. Tuolla meillä kaukolämpö menee jossakin täällä. Se ei muita ei pitäisi mennä haitolla tässä. Ainakaan vielä, että en tiedä tuleeko tähän myöhemmin mitään sähköä tai muuta. Tää on tämmönen oktorakenne tässä. Mursketta ensin ja sitten on tää oktua. No mursket otin tuossa äskettäin pois. Ne oli melko jäässä. Siitä mulla ei oo kuvaa. Vähän semmoista repiimistä. Niin. Tämä okto toimii eristeenä tuossa samalla. Tuollahan mulla näkyy tuo juokseva numero, että paljonko tuossa mulla pitää mennä vielä alaspäin. Niin tuosta nyt missä kauha, niin 82 senttiä näyttää nyt vielä pitää mennä alaspäin. Siellä ollaan leikkauksen pohjassa. On ihan mukava materiaali tämä okto, kun se ei jäävy sillai semmoiseksi pankkojäähän.
aika hyvin murtuu sitten, vaikka se onkin jäässä. Tuolla näkyykin kaukolämmön merkkinauhaa. Se tuossa aika jossakin likellä kuluu. Näkyy olevan luntakin tuolla pohjalla. Tää pitää rapata tuonne perusmaahan, Sullaan perusmaahan asti pois kaikki. Tätä mä ite paljon käytän tätä ylhäältä päin olevaa näkymää. Niin tässä näkyy nuo ääriviivat ja tuo on ihan semmonen riittävä selkeä tuo. Mulla on vähän ylileviä tuo kaivanto, eli tämä viiva menee vähän yli ja tämä viiva menee vähän yli. Jos tekee pohjat tämän mukaan, niin sitten ne mahtuu ne astiat tuohon. Sillain hyvin.
Mulla on tuolla yhdessä puukepissä on tuo 3,5 korkomerkki. Tuosta kun mä laitan tuon vasempaan laitaan, eli nyt se osoittaa tuo korko on nyt vasen reuna. Se pitäisi olla 3,5 tuo. Sitten kun tuolla on lauassa tuo 3,5 merkki, niin se on tuolla. Kyllä vähän siellä hyvin lähellä on. Tuosta merkistä 2 metriä on se ensimmäisen astian reuna, eli mulla tuo kauhahuulilevy on 1,60 m, niin se on aika helppo pitää semmosella mittanauhana Täällähän tuo tuli jo sulamaan vastaan, niin ei tuon puolesta niin ei ylisyvälle alkaa kaivamaan. Tämä ei kaivanto kuulemma ollut talvella pakkasien aikaa, niin kauankin auki. Mutta eihän tuo onneksi ole tämä syvemmälle jääty.
Mutta jos se menee pikkusen syväksi tuo meidän kaivanto, laitetaan siihen pieni semmonen murskeariina tuonne pohjalle. Semmonen joku 20 senttiä. Aika hyvä maaperä tuo näyttää olevan, että tuommoinen hiekkainen, että se ei ihan välttämättä tarvis sitä ariinaa. Se on helppo tässä vaiheessa laittaa sinne, kun on kuoppa auki. Tästäkin alueesta on varmasti hyviäkin kuvia tuolla noissa saatavilla noihin tähänkin järjestelmään, mutta ehkä ei ole täällä alueella muuta hommaa tehty kuin tämä vaan, niin ei lähdetty sitten niitä sitten hommaan tuohon. Riitti ihan tuommoinen harjateräksen pätkä tuonne merkiksi ja sitten tuolla omalla järjestelmällä teki tuo omaan mallin tuohon. Ja se alkaa olleen kuoppa valmiina. Aamulla tulee siihen murskekuorma. Nyt kaivetaan sitten aamulla se siihen haluttuun tai sopivaan korkeuteen, niin se ei haittaa, vaikka se yöllä jäätyy tuo pinta pikkusen, niin se lähtee tuo aamulla tuo pinta, kun kaivaa vaan, niin lähtee pois. Tässä on jokainen kauha sitten on tallennettu ja kalibroitu tonne laitteeseen. Eli tämä nyt on täällä kartalla oikean kokoinen kauha, kun tuo mikä nyt on paikallaan. Ja sitten kun vaihtaa kauhaa, niin se pitää vaihtaa täältä kaapelikauha ja kuokkakauha ja liippakauha ja luiskakauha. Täällä on eri kauhat sitten, niin tuosta vaikka laittaa tuo kuokkakauha, niin se muuttuu tuo kauhan koko tuommoiseksi ja se on tämä kauhan koko on nyt niinku tossa. Tuo huulilevy on sitten oikean levyyn. Ja tuollahan näkyy sitten korkeus aina tuo merenpinnasta. Kyllä nämä on ihan hyviä laitteita. Mutta kiitoksia taas kun kahtoit tänne näinkin pitkälle. Niin laita peukkua tuosta jos tykkäsit. Ja voisin laittaa tästä työmaasta vielä
muutaman videon, jos kiinnostaa.